Mä kiroon tän pelin vittu alimpaan helvettiin. Okei, hyvä. Se on. Joo. Se on karka. Ois kyllä nyt pinkkiäkin ruudussa. Mut jos se nyt tekee pinkin piilo, niin noi lähtee. Okei, nyt on vihreätä. Kyllä jos se tästä pomppii... Se on vihreät. Yes! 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 Ai vittu, tuntuu kyllä hyvältä tää voittaminen vaihteeksi.